Tänään mä haluaisin jutella teille yhdestä mulle tosi tärkeästä asiasta ja myös yhdestä kuntavaaliteemasta. Lasten ja nuorten liikunnan ja urheilun tukeminen. Se on asia, jossa kunnalla on tosi paljon päätäntävaltaa. Ja se on myös asia, missä koetaan tosi paljon eriarvoisuutta. Me ollaan otettu hienoja askeleita tasa-arvoisemman liikkumisen ja urheilun puolesta myös Vantaalla. Mutta siinä on edelleen todella paljon tekemistä. Siinä, että meillä on jokaiselle nuorelle mahdollisuus liikkua ja urheilla. Ja tätä käppiä meidän pitää pystyä pienentämään. Sillä nyt on kuitenkin niin, että vanhempien varallisuus vaikuttaa vielä todella paljon niihin mahdollisuuksiin, joita lapsella ja nuorella on. Nimenomaan urheilun ja liikunnan näkökulmasta. Ja tämä on semmoinen asia, johon Vantaalla pitää pystyä puuttumaan. Meidän pitää pystyä kehittämään erilaisia ratkaisuja, joille pystytään tukemaan urheilua ja liikuntaa, nimenomaan lasten ja nuorten osalta. Mä oon toiminut tosi pitkään jalkapallovalmentajana. Mä oon nähnyt, miten tärkeää se harrastus voi olla. Se voi olla se yksi ainoa tekijä, joka sitoo nuoren yhteiskuntaan, joka antaa niitä verkostoja, jotka sitten myöhemmin elämässä on niin kovin arvokkaita. Ja tästä syystä meidän pitää pystyä auttamaan ja tukemaan näitä lapsia ja nuoria. Se ei ole kuluerä, vaan se on nimenomaan investointi. Mä haluan tuoda Vantaalle Turun mallin. Eli käytännössä niin, että kaupunki antaa palvelusetelin, jolla lapsi tai nuori ja hänen perhe voi hankkia urheilu- ja liikuntapalveluita. Mennä palvelusetelin kanssa jalkapalloseuraan ja maksaa sillä kuukausimaksu. Mutta puhutaan sitten hetki vielä rahasta, koska mä tiedän, että vallassa olevat puolueet sanoo, että joo, nämä rahat on jo budjetoitu jonnekin muualle. Turun malli maksoi Turulle 3 miljoonaa euroa. Se on toki todella iso raha, mutta pysähdytään hetkeksi. Yksi syrjäytynyt nuori maksaa yhteiskunnalle yli 1 miljoonaa euroa. Jos me pystytään näillä toimenpiteillä poistamaan edes muutamia nuoria siellä syrjäytymiskierteestä, niin se on ollut investointi. Ja tämän mä haluan nimenomaan nostaa kaupungin päätöksenteon keskiöön. Nähdään lapset ja nuoret liikunnan tukeminen ei kulueränä, vaan nimenomaan investointina tulevaan. Jos sä oot samaa mieltä, niin muista piirtää siihen lappuun numero 162. Hymyillä kun tavataan edustajasi.